No niin, se on sitten tervetuloa taas tänne Mad Dog Markkasen Lennen elokuvien esittelykanavalle tänne DVD-saluunaan ja internetin ja YouTuben viimeiselle rajaseudulle. Kanavalla, jossa ei turhia hienostella ja valomerkkikin on yhtä turha kuin Buffalo Bill ilman buffaloja. No niin, tervetuloa. Ja nyt ollaan osassa 136 ja tämä elokuva tällä kertaa nimeltään Buffalo Bill and the Indians or Sitting Bull's History Lesson. Eli suomennettuna Buffalo Bill ja Intiaanit. Hieman pitkä tuo originaalinimi. Mutta tämä elokuva on siis vuodesta 1976, ja tämän on ohjannut Robert Altman. Ja pääosasta löytyy Paul Newman, Burt Lancaster, Joel Grey, Harvey Keitel, Kevin McCarthy ja Geraldine Chaplin. Ja musiikin elokuva on säveltänyt Richard Baskin, ja pituutta löytyy noin 2 tuntia, ja ikäraja on 15. No niin, tervetuloa vaan tänne Salunan hämärään tiipiiseen tänään. Niin, että Salunan muuten tämä takahuone on sittenkin väliaikaisesti siinnetty tänne naapuri-intiaaniheimon kylään, koska Salunassa on tällä hetkellä pienimuotoinen putkiremontti juuri paraikaa menossa. Että pakko oli nyt tilapäisesti siirtyä, ei siellä meinaa kuulu enää omia ajatuksiakaan enää, ihan oikeasti. Mutta kyllähän tämä tiipiikin hoitaa nämä hommat näin niinku paremman puutteessa. Voi harmi, kun ette nyt näe juuri tätä tällä hetkellä, mutta kyllä tämä hieno on. Taitaa olla oikein kylän päällikön oma teltta tää. Sen verran rämeen näköinen on. Äijä polttelee ulkona juuri rauhan piippuu tuolla paraikaa. Mutta hei se siitä ja mennään nyt tutustumaan tämänpäiväisen esittelyyn. Ja pääosissa ovat siis Buffalot ja kovan luokan showmies nimeltään Buffalo Bill. Ja itse asiassa tämä on vuoden 2017 tammikuussa tuli tarkalleen 100 vuotta Buffalo Bill alias William Frederick Codyn kuolemasta. Hän syntyi herranvuonna 1846 Iowassa ja kuoli vuonna 1917 Denverissä, Coloradossa, 70-vuotiaana. Joten restikset vain tälle hienolle oikean länkkärihistorian legendalle. Mutta nyt siis itse leffa-asiaan, mars mars. Ja tämän elokuvan ohjasi siis Robert Altman, amerikkalainen elokuvaohjaaja, jolla on melko uniikki ja persoonallinen toi tyyli. Hän ohjasi esimerkiksi westernin McCabe and Mrs. Miller, jonka esittely on löydettävissä myös täältä Salunastakin. Käys katsomassa vaan. Että hieno ohjaaja ja restikset vain legendalle. Robert Altman, legendamies. Ja Paul Newman näyttelee William F. Codya, eli siis leffan nimiroolia, eli legendaarista äijää, Buffalo Billia. Ja laitan tähän videon alle linkkiä tästä oikean historian hahmosta, jos joku ei häntä vielä muka tiedä. Niin käykää tuolta videoalta olevasta linkistä sitten lukemassa hänestä lisää, jos aihe kiinnostaa. Ja Newman hoitaa tässä kyllä elokuvassa tämän Buffalo Billin roolin melko tyylikkäästi ja homma hoituu aika hyvin. Paul Newman on tässä siis kuin aivan uusi mies, voisin sanoa. Ja Geraldine Chaplin näyttelee Annie Oakleyta, toista oikeata Villiländen legendaa ja hyvin hänelläkin rooli toimii. Ja Annie Oakleyhan oli legendaarinen tarkka ampuja ja myös viiden maailman varhainen tähti. Ja linkitän myös hänestä tietoa tähän videon alapuolelle. Jos Geraldine Chaplinin nimi kuulostaa jotenkin tutun kuuloiselta, niin se voi mahdollisesti johtua siitä, että hän oli legendaarisen näyttelijäkuomikon Charlie Chaplinin tytär. Ja tällä hetkellä hänellä on ikää 73 vuotta, että sellaisen legendan tytär näyttelee tässä toista legendaa. Ja elokuvan tuotti legendaarinen italialainen tuottaja Dino De Laurentiis, ja musiikin tähän western-sekoiluun on säveltänyt amerikkalainen säveltäjä Richard Baskin. Ja hyvin musiikki toimii. Ja bonuksia ei löydy hirveästi DVD:ltä, joten mennään sitten suoraan tuonne esittelykuvaukseen sitten seuraavaksi. Tonne päin. No niin, ja sitten esittelykuvaus. Ja spoilereita on tulossa, joten teitä on nyt siis virallisesti taas jälleen varoitettu. Elikkäs tämä elokuva kertoo tarinan vuodelta 1885. William F. Cody alias Buffalo Bill, jota näyttelee Paul Newman, on aikeessa pistää pystyyn oman villinlännen shownsa ja ajattelee palkata sen vetonaulaksi ja päätähdeksi Little Big Hornin taisteluissakin kuuluisaksi tulleen intiaalipäällikön istuvan härän. Mutta hän ei sitten täysin olekaan juuri sellainen, joksikin Buffalo Bill häntä luulee. Että hän ei olekaan villi raakalainen, vaan täysin toisenlainen ihminen. Hän onkin sivistynyt ja sankarillinen mies, joka ei suostukaan vetämään Billin hänelle suunnitelmia rooleja, niin kuin pitäisi. Että ei niin kuin toimi käsikirjoituksen mukaan, Ja hänellä onkin omat agendansa ja hän haluaisikin näytellä enemmän roolissa, jossa näytellään valkoisen miehen raukkamaista hyökkäystä rauhalliseen Siuksien kylään. Lopulta Buffalo Billiltä menee tietenkin hermot siihen istuvaan härkään ja antaakin hänelle potkut. Noni, sinne jouti.
että nyt sitten loppuu se hemmetin istuminen, vaikka mikä härkä olisikin. Mutta lopulta hän joutuukin pyörtämään päätöksensä, koska hänen villilännen shownsa toinen vetonaula, eli legendaarinen mestariampuja Annie Oakley, rupeaakin tukemaan istuvaa härkää. Ja Billin hermot ovat siis täysin koetuksella, mutta niin kuin sanotaan, ennen aikaan ja muutenkin, show must go on. So not, niin kuin Suomessa sanotaan. Mutta mennään sitten triviaan kohta sitten. Ja sitten triviapuoli. Ja tämä elokuva on kuvattu Albertassa, Kanadassa ja Morleyssa sekä Stoney-Intiaanien reservaatissa. Hienoa aluetta muuten tuolla. Pitäisi joskus päästä käymään tuolla Albertassa joskus. Ja leffan piti alun perin sijoittua Wyomingiin, Amerikkaan, mutta se kuvattikin jostain syystä sitten täysin siellä Albertassa, Kanadan puolella. Ja filmiryhmä raivasi sopivan paikan syrjäisellä alueella ja rakensi yksi uuden yhteen tarkan kopion William F. Codin alias Buffalo Billin ulkoilmateatterikompleksista. Ja Cary Grant suunnitteli tekemänsä samantyyppisen elokuvan vuonna 1968, mutta en tiedä sitten miksi sitä lopulta ei tullutkaan. Ei pidä ottaa aina kaikkea niin granted. Ja näyttelijöitä on tässä leffassa pitkälti yli 500, että oli siellä pari tyyppiä duunissa tai jotain ja siellä hengaili, joo joo. Ja intiaanipäällikkö istuvaa härkää näytteli tässä elokuvassa Albertasta, Kanadasta kotoisin oleva näyttelijä Frank Kaguitz, joka tosin ei näytellyt missään sitten virallisesti missään muussa leffassa koskaan. Ja hänen tässäkään leffassa paljon vuorosanoja kyllä heittelee, että, mutta tartteeko sitä edes heitelläkään. Hän kuoni vuonna 2002, eli Restikset vain härälle. Näin on. Ja ohjaaja Robert Altman olisi alun perin halunnut tähän leffaan Marlon Brandon, mutta kun ohjaaja kertoi, että tarvitsisi niin kuin jonkun kunnon staran tähän leffaan, kun leffa kertoo aika paljon niin kuin starailusta, niin Marlonin mielenkiinto lopahti siihen. Aha. Marlon oli ilmeisesti niin vaatimaton jätkä starastatuksestaan huolimatta. Ja onhan se aina hienoa. Jack Nicholsonia suunniteltiin myös tämän leffan päärooliin. Olisi muuten voinut toimiakin, mutta hei, ainahan Jack toimii kaikkialla. Näin on. Ja elokuva julkaistiin samaan aikaan vuonna 1976, kun Amerikka juhlisti omaa 200-vuotisjuhlaansa. Ja kriitikot ovatkin spekuloineet, oliko leffan sanoma ja ajoitus suunniteltuja. Ohjaaja Altman on myöhemmin kyllä kiistänyt väitteet, mutta tiedä sitä, sanoi entinen sika. Ja leffassa näyttelee myös näyttelijä Shelley Duvall, joka on tästä hohdosta varmaan tuttu kaikille, sekä Will Sampson, joka on näytellyt leffoissa Yksi lennähti yli käenpesän, Outlaw Josie Wales ja Poltergeist 2. Hienoja näyttelijöitä molemmat ja Restikset vain Will Sampsonille. Mutta mennään seuraavaksi katsoa tämän leffan trailer, että näette, että mikä on tämän leffan meininki, ja palataan sen jälkeen perinteisesti takahuoneeseen jaarittelemaan taas jotain nonsenssia. Mutta käydessä katsoa tämän leffan trailer tästä ensiksi nyt. Noniin, morjes nyt! Someday my hair is going to be as long as Custer's. Nate Salisbury doesn't long wind, but he does want to say he's proud that you're proud. What do you mean by that? This is an extremely impressive assemblage. Uncle Will! Control yourself. Chief Sitting Bull has chosen to speak through me. Great Father, Sitting Bull has waited to ask you a very simple thing for his people. I remind you that in government, nothing is simple. So I say to the kid, from now on your name is Buffalo Bill. The difference between a white man and an Indian, in all situations, is that an Indian's red. And fans don't like their heroes too smart. There ain't no business like the show business.
ain't all that different from real life. The wind blows the echoes of lies. The white man has stolen the truth. The last thing that a man wants to do is the last thing he does. May the sun never set on this great nation unless it comes up again in the morning. No niin, se on sitten tervetuloa takaisin sieltä härkäpäisestä trailerimaailmasta taas tänne DVD-salonan hyvinkin istuvaan takahuoneistoon. Mutta sellaista meillä oli siis tässä elokuvassa, että eiköhän tuostakin jälleen saanut taas vähän käsitystä tämänkin leffan tarjonnasta ja niin edespäin. Eli jos tosi elämästä kertovat lännen elokuvat on sun juttus, tai muuten vaan länkkärihistoria kiinnostaa, niin tässä on kyllä hyvä leffa siihen railoon. Ja kaikkien muidenkin kannattaa toki myös katsastaa tämä, että kiinnosti historia tai ei. Leffahan se aina tämäkin on, eikä niin 100% tarkka kuvaus asioista, mutta niinhän se aina näiden historiankin perustuvien länkkäreiden ja westernin ja muidenkin leffojen kanssa on. Leffat leffoina ja historia historiana. Ja netistä ja myöskin tämän videon alapuolelta laittamieni linkkien kautta pääset tietenkin lukemaan myös näistä oikeista tapahtumista, jos se puoli sattuu myös kiinnostamaan. Ja miksei kiinnostaisi? Aina on hyvä oppia tuntemaan historiaa. Mutta siis hyvä leffa tämä ja muutenkin tämä, nämä Robert Altmanin leffat on aina melko omalaatuisia teoksia muutenkin. Että katso vaan, että tiedät sitten sinäkin. Näin on. Ja, mutta hei, ei tässä muuta, mutta kattokee, ja tervetuloa taas takaisin tänne suomenkielisten lännen elokuvaesittelyjen luvattuun kanavaan, eli YouTube-kanavalle nimeltään DVD Saluuna. Ja meikään sitten Mad Dog Markkanen, ja kiitokset sulle taas jälleen paljon katsomisesta, ja tässä voisin vielä sen verran valaista tulevia, katson tänne tulevaan kristallipalloon, joo. Että ensi jaksossa ja esittelyssä sitten seurataankin aika pitkälti tämän elokuvan jalanjäljillä, mitä se sitten ikinä tarkoittaakaan, mutta se paljastuksista. Se on morjens ja molskis nyt. Morjens.